No niin, Leafy-tarina nyt sitten jatkuu. On tarkoitus vähän ruveta fiksailemaan tätä autoa. Olen tilannut osia, tämmöiset iskaritornin päälle, iskarin päihin tulevat suojat ja sitten vaihdetaan raitisilmasuodati. Ja mikäli sattuma nyt sitten, että tänään tuli sitten postissa vielä tämmönen, että tiedonanto omistajalle, takaisin kutsu kampanja ja ohjausmodulin, Vehicle Control Moduli. Jotain vähän häikkää niissä ollut sitten joissakin Leafeissä, niin sitten tämmönen takaisin kutsukampanja on ilmeisesti työn alla tällä hetkellä tekeillä, että pitäisi käyttää tätä autoa sitä näytillä. Itse asiassa siinä mielessä jännä yhteensattuma, että tämä kyseinen moduli niin oli sillä listalla, missä mahdollisesti jotain vikaa on tässä autossa. Että onkohan tässä nyt sitten jotenkin vähän enemmänkin vikaa, mutta en tiedä. Mut hei, eiköhän aloitella ja tässä on sitten tämän jakson aiheita. Jeps, eli tosiaankin tämmöisiä osia tässä nyt on tullut haalittua. Vähän hölmöä designia on tässä autossa. Nuo etuiskareiden yläpäät niin on sillä tavalla tuolla konetilassa, moottoritilassa, konepellin alla, että niihin just valuu suoraan vesi täältä tuulilasilta. Että melkein voisi sanoa, että jonkin sortin design flow on, mutta niihin on saatavilla tämmöiset läkkärät, tämmöiset suojat. Ja ne olisi sitten tarkoitus tässä jaksossa nyt viritellä tuonne paikalle. Ja kun ei ole mitään tietoa, että milloin tuommoinen raitisilmasuodatin on tähän autoon vaihdettu, niin tilasin semmosen. Siellä on nuoli ylöspäin, eli tämä olisi sitten fronttisuunta, eli etusuuntaan tarkoitus saada. Ja tämä oli joku vähän parempi versio, joku aktiivihiilisuodatin versio, että ilmeisesti pitäisi jonkin sortin jotain hajuja vähän osata poistaa, mutta tuo olisi tarkoitus sitten vaihtaa. Ja niin, tosiaankin jännä juttu, tänään tuli postissa tämmönen kirje, ohjausmoduli, Vehicle Control Module, eli tommonen auton ohjainmoduli, jotain kummallista jossakin testiajossa on huomattu niissä, niin pyydetään tulemaan Nissan jälleenmyyjän juttusille huoltamoon, että ilmeisesti tutkivat sitten jotakin, mutta siinä mielessä jännä yhteensattuma tässä kyseisessä modulissa ehkä on jotain häikkää tässä autossa muutenkin, kun oli sitten niitä vikakoodeja. Se oli yksi arvaus, että mahdollisesti siinä on jotain häikkää liittyen siihen kannaväylään, mutta sielläpähän sitten saavat luvan tutkia. Sen verran pitää vähän updatea tässä kanssa tehdä, että tosiaankin kiitokset kaikille edellisen videon kommentoijille, niin joo, vähän googlettelin itsekin niitä vikakoodeja ja mitä siellä oli, niin ja ilmeisesti joku ohjelmistopäivitys käsketään tehdä tuohon auton laturiin, mikä on tuolla konepellin alla. Eli se laturi, mikä nyt sitten tekee tästä vaihtovirrasta. Eli tämä, mikä nyt on tällä hetkellä tänne kytkettynä tänne autoon, niin tämän latausjohdon AC-virrasta, eli vaihtovirrasta, mikä nyt sitten tekee sitä tasavirtaa, että saadaan tuo auton ajoakku ladattua. Niin siitähän oli tosiaankin vikakoodi päällä ja sitä ei saatu nollattua. Niin tosiaankin netistä löytyi semmonen service bulletin, että sinne pitäisi semmonen ohjelmisto sitten päivittää siihen laturiin, joka toivottavasti sitten korjaa sen ongelman. Että ilmeisesti on ollut vähän sitten enemmänkin sitä probleemaa, koska siitä on ihan semmonen huoltotiedote olemassa. Auto on tosiaankin laturissa. Tänään on taas niin sanotusti ilmaista sähköä ollut tarjolla ja on edelleenkin. Tässä välillä olikin pörssisähkön hinta ihan taas kohdillaan, että ei ollut todellakaan mitään ilmaista sähköä. Taisi olla 30-40 senttiä kilowattitunti pahimmillaan toi sähkö. Niin nyt sitten on taas ilmaista sähköä. No okei, totta kai niin sähkön siirron joutuu maksamaan, mutta muuten sillä tavalla ja sähköenergiaosuus on nyt sitten tänään ollut negatiivista tai ihan sitten ykkössenttejä, niin sen takia on tässä Leafy-laturissa. Mutta hei, siirretään tuosta Mustangin vähän syrjään, niin päästään tonne matkustajan puolen etuovesta sisälle ja ruvetaan vaihtamaan sitten tää raitisilmasuodatin tähän autoon. Nyt on sitten V8 siirretty tuonne vähän syrjempään ja kuunneltu vähän V8 mörinöitä, niin voidaan sitten tähän sähköautoon keskittyä. Eli nyt on maailman balanssissa, kun on V8 pihassa ja sitten tämmöistä sähköautoa
Vitsi. Niin, tosiaankin tuo on nyt se laturi täällä jossakin, missä nyt sitten mahdollisesti on jotain häikkejä ja mikä nyt sitten käsketään ensimmäisenä päivittämään sen ohjelmisto. Toivottavasti siinä on se vika. Sille pitää tuossa nyt sitten aika varata ja katsotaan mitä tapahtuu sitten sen jälkeen. Mutta itse asiassa ne iskarin yläpäät, mitä tässä nyt on tarkoitus ennakolta vähän niin kuin suojata. Samalla on vähän pakko kummastella ja ihmetellä tätä Nissanin designia. Tuollahan ne tosiaankin ne iskarin yläpäät on ja niin kuin näkyy, niin se on sitten niin kuin vettä täynnä. Ihan täysin. Elikkä siitähän se valuu sitten suoraan tuosta tullisin alalaidasta tonne. Ja joo, pitää vähän tossa putsata sitä ja sitten tökätähän ne suojat tunne paikalleen. Ei olisi varmaan huono idea, että vähän oilinkia öljyä sinne nyt sitten laittaisi. Jostain syystä tuo kuskin puoli tuntuu olevan herkemmin täynnä nestettä, vettä, kun tää on matkustajan puoli. Mutta kyllähän tääkin nyt näyttäisi vähän märkä olevan. Mut joo, annetaan vähän paineilmaa ja taidaan sitten suhauttaa vähän vaseliinia tuohon mutteriin, että se nyt ei sitten ruostus. Ja sitten tökätään ne suojat paikalle. Ja nyt on sitten paineilmaa. Ja suhautetaan vähän tuonne. Katsotaan mitä tapahtuu. Toivottavasti ei nyt lennä ihan linssiä naamalle. Joo. Sehän taisi kuivaa ja samalla lenti jotain roskaa sitten. Oiskohan lehtiä sun muita. Katsotaan mitä tää toinen puoli sanoo. Joo, josta kummosesta niin tää tuntuu tosiaankin kuivempana pysymään kuin tämä kuskin puoli. En tiedä johtuisiko siitä sitten, että näiden tuulisen pyyhkimien varret loppuu. Tai tämä kuskin puolen varsi loppuu sitten tänne, että se sitten just valuu tuohon. Niinhän se varmaan sitten on. Mutta joo. Semmonen. Ja tällaista koktailia on nyt sitten tarkoitus tuonne suihkia. Yksi vaihtoehto tietysti olisi ollut laittaa VD40, mutta se VD40 on vähän semmonen, että se haihtuu aika äkkiä pois. Sen takia ajattelin, että tämmönen vaseliini voisi olla ehkä vähän fiksumpi. Kyllähän tuo aika hyvässä ruosten alussa näyttäisi olevan, että siinä mielessä ei yhtään huono ajatus laittaa noin tulpat tänne ja kannet. Katsotaan onnistuuko tää toinen puoli samalla tavalla, että näette tekin sitten mitä tulee tapahtumaan. Noin. Ja sit meinasin itse tätä Penetrating Oilia tänne laittaa, mutta enpä taida kyllä tätä laittaa. Eli tämmösiä aarteita on nyt sitten tullut tuolta internetin ihmeellisestä maailmasta tilattua. Ja tietysti 2 kappaletta, kun on etuiskarin yläpäätäkin 2 kappaletta. Ihmettelin ensin, että mitä ihmettä nämä vaahtomuovisuikaleet oikein on, mutta sitten katsoin sieltä myyjän sivulta, että nämä tulee niin kuin ilmeisesti tähän väliin. Että nämä ilmeisesti tiivistää sitten tämän. Mutta joo, erikoinen ratkaisu jotenkin, mutta kaipa se sitten pitää tolla tavalla mennä, koska kun jos tätä tänne mallaa ja laittaa vaan tuohon päälle, katsotaan nyt saadaanko teille näkymään sitten yhtä aikaa, niin se on sitten niinku ton näköinen. Meniskohan se siihen suoraan? Ei se kyllä siinä näköinen pysy. Eikö meni? Tämähän lompsahti sinne näköön suoraan. Tää olikin sitten näin yksinkertainen juttu. Ei tarvittanut sen kummosemmin vaahtomuovia tuossa puljalla ollenkaan. Että se sitten niistä asennusohjeista. Tämähän taitaakin olla nyt sitten helpompi juttu kuin arvasinkaan. Mutta joo, tossa on vähän tommosta koodia. Näähän näytti siinä myyntikuvassa semmoiselta kumisilta, mutta nämä on kyllä enemmän muovia kuin kumia. Niin, mutta tuskinpä se nyt sitten haittaa. Toivotaan ainakin näin. Mutta pointtihan tässä nyt on, että kun nämä on täällä, lops, sinnepä se lopsahti, niin ei toi sitten vesi valu tuohon iskaritornin yläpäähän. Eikä sitten tietysti ruostuta tuota iskarin yläpään mutteria ja pulttia.
mikä se nyt sitten onkaan. Mutta joo, tää olikin näköjään yksinkertaisempi juttu mitä luulin. Ja tuosta sitten vielä suojat takaisin sitten sinne paikalleen. Mutta joo, on kyllä jotenkin mun mielestä vähän niinku erikoinen paikka kyllä, kun on jätetty tuolla noin avonaiseksi vielä, eikä minkäänlaista suojaa ole tuossa. Että itse kyllä näkisin, että tämmöiset muovitulpat sais olla kyllä ihan tehtaalta lähtien, mutta eipä näköjään sitten ole. No, heti alkoi sitten joku vastustamaan, kun on tähän asti mennytkin näin hyvin. Noin, se meni sinne. Ja katsotaan saadaanko sitten yhtä helposti ja näppärästi tämä toinen puoli tänne laitettua. Noin. Se olisi sitten niinku ensimmäinen tehtävä tehty. No niin, ja sitten tehtävä numero 2. Elikkä tää raitisilmasuodattimen vaihto olisi nyt sitten ohjelmassa. Ja sinne pitäisi päästä täältä matkustajapuolen jalkatilasta. Pistetään tuosta apuvalo päälle. Tuolla on tuommoinen luukku, minkä alla se suodati on. Ja nyt kun katson, niin tässähän on näkyy joku osa X siinä edessä, että niinköhän tuo sieltä saa ulos, mutta katsotaanhan nyt. Eli tämän pitäisi lähteä tämän luukun tästä jollakin johonkin suuntaan, ilmeisesti vetämällä tai työntämällä. Ja eikö itse asiassa, pitääköhän tää muuten ottaa tästä ekana pois? Ilmeisesti pitää ottaa tämä tästä ekana pois. Internetti osasi sanoa, että ilmeisesti tää pitää vaan tästä repiä nyt jotenkin auki. Olisikohan näin? Näköjään oli. Onkohan täällä joku hahlo täällä takana? Se vaan piti ottaa näköjään siitä väkipakolla pois. Ja nyt katsotaan mitä täällä näkyy. Olisiko sitten vähän parempi näkymä täällä. No joo, ensinnäkään se ei ollut tää musta, mikä on se luukku, vaan tämä. Elikkä tuo nyt sitten pitäisi tuo valkoinen luukku saada tosta auki ja sen alla sitten pitäisi olla se raitisilmasuodatin. Kummastakohan päästä se sitten aukeaa. Ihan niin kuin tuossa ylhäällä olisi tommonen joku, mitä pitäisi painaa. Niin näköjään onkin. Eikä edes hajonnut. ja täältä tää pitäisi sitten kaivaa ulos. Näyttää niin kuin aikaa likaiselta kyllä. Milloin halliin viimeksi vaihtu? No, on tässä ainakin se hyvä puoli, kun olikohan kakkoskopan Focus, mihin joskus vaihon tämmöstä, niin piti ottaa toi kaasupolin irti. Elikkä se oli tuolla kuskin puolella. Varmaan joku brittien kosto vasemman puolen ohjauksella oleville, että sitten pitää jokaisesta Focuksesta ottaa toi kaasupoli irti, että saa sitten sen raitisilmasuodatteen vaihtoa, mutta tää taitaa olla nyt jotenkin jumissa täällä. Tässähän taitaa tulla kohta hiki. Tässä on jonkun aikaa tässä vähän kipeänä ollut pikku flunssassa, niin toivottavasti ei nyt sitten äänessä hirveästi huomaa, mutta on kyllä aika innoittava tauti. Kuumetta oli tuossa välillä ja nyt ei ole onneksi ollut kuumetta aikoihin, mutta vähän semmonen tukkona olotila on tässä vieläkin, mutta tuntuu olevan aika sitkeää laatua oleva tämä flunssa. Tässä taitaa nyt 3. viikko menossa. Olen tässä välillä jo pari päivää töissä ja sitten piti jo saikkua ottaa ja nyt on itse asiassa kyllä vapaa päivä, mutta on kyllä ilkeä. Älkää tulko kipeäksi, ei oo kiva. Jaha, mitähän tämä tätä saisi ulos? Joo, siis jossain ohjeessahan oli, että tätä pitäisi puristaa tällä tavalla kasaan. Niin kuin näin. Niin sen pitäisi sieltä olevinaan tulla helpommin, mutta ei tää nyt oikein hyvältä näytä. Katsotaan saisiko se tällä pihillä revittyä sieltä jotenkin ulos. On nyt kyllä jotenkin niin jumittunut tonne jonnekin. Katsotaan tulisiko se näin täältä. On tää kyllä niinku minkä ihmeen takia näkin pitää aina laittaa tämmöiseen paikkaan, että on mahdollisimman hankala sitten saada täältä ulos, mutta
Joo, sitten jossain ohjeessa oli, että jos ottaisi tämän hansikaslokeron tästä edestä pois, niin saattaisi sitten parantaa tilannetta, mutta katsotaan nyt. Saako tää täältä ulos ilman tuota hansikaslokeron irrottamista, mutta jos ei muu auta, niin sitten se pitää tietysti sieltä purkaa pois tuo hansikaslokeron. Tää ei ole ollenkaan oikein niin sen näköinen, mitä niin yleensä niissä kuvissa, että tässä pitäisi olla semmonen lärpäke, mistä pitäisi sitten vetää. Tässä ei kyllä nyt oikein hirveästi tunnu semmoista olevan. Kohta on sormet perillä. Eikö se ole ihan perinteinen juttu tämmöisessä asennushommissa, että asennusveret pitää jollakin keinolla saada aina. No niin, asennusverethän siitä tuli sitten. Tämmöstä. No niin, sormi paketoitu takaisin, että ei nyt ole joka paikka veressä. Ja sit kävin vähän apuvälineitä hakemassa, jospa se vähän auttaisi tämmönen, että sen saisi tuon reunan yli tuolta. Tai ainakin tämmönen nyt olisi ajatus. Katsotaan miten käy. Sitten pahoittelen jo etukäteen, että varmaan kuvaa tärisee, kun sitten välillä aina osuu käsi sun muu. On nimittäin sen verran ahtaa-oloinen tämä paikka kyllä täällä. Nyt alkaa olla taas jo vähän semmonen meininki, että en tiedä pitäisikö itkeä tai vai nauraa. Ei tää nyt niin vaikeeta pitäisi kyllä olla oikeasti. Eikä se nyt purattaa tää hansikaslokeron tästä pois eestä. Siltä se nyt vähän vaikuttaa. Joo, siis täällä alhaalla on 4 kappaletta ruuveja tuolla. Ja ainakin nettivideon perusteella niin pitäisi sitten ne irrottamalla lähteä tää. Ai jaa, onko täällä joku luukku? On näköjään joku luukku. Joo, kato. Siellähän se olisi se, minnekä pitäisi yrittää päästä sitten. Täällä on näköjään toinen aksesportti. Katsotaan saisiko täältä nyt vähän puristeltua tätä vähän paremmassa asennossa. No joo, on tässä niin Nissani kyllä jotain miettinyt. Vähän helpottaa. Tulispa nyt se ulos sieltä. Tässä on ihan niin kuin joku vaahtomuovi tässä raitisilmansuodattimen päädyssä, että tää ei oikein nyt suostu niin kuin puristumaan kasaan niin kuin pitäisi. Et se tässä nyt taitaa olla se suurin probleema. On kyllä tiukas. Tän pitäisi mennä kasaan, siis niinku tällä tavalla. Et sais sitten sen sieltä ulos, mutta ei tää nyt oikein niinku näytä kyllä onnistuvan niinku pitäisi. Jodii, tilanne sitten eskaloitu. On se otettava vaan tää irti sitten. Ei tää näköjään nyt oikein muuten etene tästä. Eli täältä alhaalta tosiaankin 4 kappaletta ruuveja irti ja sitten täällä ylhäällä näyttää sitten kanssa muutama oleva. Jospa siitä lähtisit etenemään. Toivottavasti ainakin näin. Siitähän se lähti. Nyt meillä ainakin on vähän enemmän tilaa täällä toimia. En tiedä auttaako tää sitten yhtään siihen. Yhtä ahdasta täällä on kyllä edelleenkin. Kyllähän nyt osas mennä hankalaksi tämä. Katsotaan, jos tämmösen saisi tänne väliin survottua, että se niin kuin kiilaisi sitten ton vasemman laidan täältä ulos. Että se ei jää nyt sitä vasta sinne. Niin, jos se saisi tuota revittyä ulos. Katsotaan miten käy kohta. Jodii, nyt on tuommoinen tuohon lärpäke laitettu sitten väliin. Katsotaan, auttaisiko se sitten siihen, että sen saisi sieltä revittyä ulos. Jotenkin ihmeellisesti jumissa on kyllä edelleenkin. Kyllä on muuten aika väkivaltainen tapaus tämä. Piti niinku repiä ihan oikeesti tuon kynnyksen yli tosta. Ja. Ei tää nyt kyllä ihan uudelta kyllä vaikuta. Ettei ois vaan niinku alkuperäinen asennus kenties. On kyllä sen näköinen, että morjens.
ei voi kyllä kehua myöskään tätä tilaa mitenkään kovin helpoksi vaihtaa. Mikähän purkki lie tuossa. Niin. Se on näkyy vähän eessä siinä. On tää kyllä jotenkin kohtuu kyllä jumissa täällä. Että en kyllä yhtään ihmettele, miten voi oikeasti olla näin vaikeaa. Tai sitten tää ei ole oikea suoratin tähän autoon. No niin, nyt se tuli sieltä ulos. Semmonen. Ja siinäpä on nyt sitten uusi ja vanha vierekkäin, että kyllähän tämä kieltämättä aika kulahtainen näköinen on, että eiköhän se ole tehtävänsä tehnyt. Ja tässä uudessa niin tosiaankin on toi nuoli täällä, niin se sitten tarkoittaa, että se niin pitää asentaa tällä tavalla, eli tuonne auton eteenpäin tuo nuoli. Ja joo, katsotaanhan minkälainen taikinointi tästä nyt sitten tulee. Tätä pitäisi tosiaankin tällä tavalla vähän puristaa täältä, että se sitten mahtuisi tuosta reiästä menevään. Ei voi kyllä kehua, että olisi mitenkään niinku tilaava tämä paikka, minne tätä sökötellä, mutta siinä on taas joku insinööri kyllä miettinyt asiat. Mutta katsotaan, jospa tää kikka nyt toimisi, kun tätä tosiaankin tällä tavalla puristaa. Niin. Siitähän se näköjään nyt sitten meni. Aha, se on sitten näköjään menossa sitten väärinpäin justiinsa sinne. Sanoin, että pitäisi tuo nuoli olla tuolla eteenpäin. Katsotaan, saadaanko se vielä sitä ehjänä ulos. Näköjään tuli vielä ehjänä. Katsotaan, meneekö se toisen kerran sinne. Mutta nyt on kyllä pakko pahoitella tätä kameratyöskentelyä kyllä jo etukäteen, että voi olla aika mielenkiintoisen heiluvaa tämä, että kun on aika ahdas tämä tila. Ja totta kai sitten teräviä kulmia on sitten niinku ihan 100 varmasti joka puolella. Varmasti on kädet verillä. No niin. Ja. Nyt siellä on nuoli eteenpäin. Katsotaan, saadaanko se menemään sinne tällä tavalla, kun puristetaan tuosta. Lops. Sinnehän se meni. Ja sitten kamat takaisin vaan samassa järjestyksessä. Pitää yrittää muistaa laittaa tää hansikaslokeron valo tänne takaisin. Tässä tuollakin mieleni hauska tarina, en tiedä haluatteko kuulla, mutta kerron kuitenkin. Nykykorinen Volkkarin Polo oli joskus mulla koeajossa ja sitten olin palauttamassa sitä autoa ja mainitsin sitten vielä, että sitä taitaa olla toi hansikaslokeron valo palannut, kun siellä ei sitten mitään valoa tuntunut olevan. No, kirjoittelin sitten sitä koeajojuttua siitä. Ja sitten satuin lueskelemaan sen auton sitä varustelistaa. niin, se hansikaslokeron valo, niin se on sitten lisävarustelistalla siinä Polossa. Jotakin voisi kuvitella, että tänä päivänä tämmönen yksinkertainen varuste kuin hansikaslokeron valo olisi vakiovarustena, mutta ainakaan sen vuosimallin Polossa sitten se ei ollut vakiovarusteena.
Joo, tämmönen tapaus. Mitähän tähän nyt sanoisi? Että jos joku tämmöisen niin supuhintaa vaihtaa ja ei halua ruveta hikoilemaan ja tappelemaan tämmöisen kanssa, niin ehkä, jos nyt ei ihan älyttömästi maksa, niin saattaisi mennä jonkun huollon yhteydessä kyllä ihan helpostikin. Mutta jos tämmöistä harrastemieltä löytyy ja on mielenkiintoa ruveta itse vaihtamaan, niin mikäpä ettei, mutta olipahan taas projekti. Kokeillaan vielä, että 100 varmasti täällä ilma kiertää. Joo, hyvin tuntus täältä ilmaa tulevan. Sen puolesta kaikki ok.